Anta mennä. Vesa Mäkeläinen, lämpimät onnittelut Suomen mestaruudesta. Kiitoksia, kiitoksia. Kerrohan, mitkä on ihan päällimmäiset tunnelmat? Huikeen mahtavat. Tässä ollaan tahkottu kauden aikana 70 peliä ja en tiedä kuinka monta 10,000 kilometriä menty ja reissattu tämän joukkueen kanssa. Niin kyllä sen, kun 10 kuukautta purkautuu tähän yhteen peliin, niin on tämä vaan huikea fiilis. Ja aika hyvällä tavalla purkautui tänään. Mitä sanot teidän esityksestä? Aika huikea. No se oli kyllä huikea, että tultiinko uudelleen syntyneet siitä viime pelistä ja katsottiin peiliä ja nostettiin tasoa ja tehtiin kyllä kovaa tulosta tänään ja tämä oli sitten se lopputulos. Niin. Kauden yleisöennätys, Katajan yleisöennätys. Kerro vähän, millä se tuntui tuolla kentällä, kun täällä kansa huutaa. Totta kai se on uskomaton fiilis, että toivoisin, että hallit olisi aina täynnä päässyt pelaa täysin katsomaan. Että on se pelaalle vaan niin hieno hetki päästä pelaa täydelle yleisölle, että oli kyllä huikea.